I want to dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me?
niin, aika huikea fanfari, eikö niin? Onko kaikilla hyvä fiilis, muutti maistuu, eikö niin? Kuinkas monta hiihtäjää meillä on tässä porukassa? Ja tulkaa kaikki vaan lähemmäksi, ei tarvi olla niin tännemmäksi vaan. No niin, käsiä rohkeasti ylös. Okei, okay. Aika hyvä. Kuinka moni teistä on hiihtänyt jonkun pitkän matkan hiihdon? Eli vaikka kerran eläessä. No, jos multa kysyt, niin se on 24 tuntia, mutta sanotaan nyt yli 20 kilometriä. Tapahtuma kuitenkin. Hyvä, no joo, okei, okay. Hyvä. Eli meillä on hyviä hiihtäjiä. Nyt mä haluan, kun lähdetään käyntiin, niin sulkekapas kaikki silmänne hetkeksi. Miettikää jotain urheilutapahtumaa, mikä teille on ollut tärkeä elämänne aikana. Joku, joka piirtyy teidän mieleen. Semmoisena tapahtumana, mikä on ehkä vaikuttanut teidän elämään. Onko se Lasse Viren, muistatteko Viren, kaatu ja nousi siitä huipulle. Voitto, kulta. Olympiakulta, muistaako vuoden 72. Onko se Myllylän hiihdot kenties, maailmanmestaruus jääkiekossa tai jossain muussa? Matti Nykänen. Jos mä itse suljen silmäni, niin mä rupean miettimään, että mikä mulle on tärkeä, mikä mun elämä on vaikuttanut, niin se on, silloin mennään takaisin Lake Placidiin. 1980 olympialaisiin. Legendaarinen titaanien taistelu. Varmaan moni muistaa. Tuomas Wassberg vastaan Juha Mieto. Lopputuloksen varmaan kaikki muistaa, miten siinä kävi. Valitettavasti meidän sankarimme joutui antamaan tuon 5. jotain, mitä se mitattiin, 5,96 senttiä. 1/100 jäi, eikö niin? Mutta tiedättekö mitä? Juha Mieto on täällä tänään. Eikä pelkästään täällä, vaan Juha Mieto tulee hiihtämään Tuomas Wassbergia vastaan Visma Ski Classicsin finaalissa Ylläslevillä. Hyvä yleisö, tervetuloa tähän Visma Ski Classicsin promotilaisuuteen julistamaan ja juhlimaan sitä, että Visma on nyt toista vuotta pääsponsorina tässä hienossa pitkän matkan hiihdon maailmankapissa ja myöskin pääsponsorina tässä äsken mainitsemassani Ylläslevi-tapahtumassa. Sille vielä aplodeja, eikö niin? Minä olen Virtasen Teemu, 24 tunnin hiihdon maailmanennätysmies ja myöskin Visma Ski Classicsin asiantuntija, selostaja ja sisältötuottaja. Ja pitemmittä puheitta, kun puhutaan Visma Ski Classicsista, niin kutsutaanko lavalle kaveri, joka varmasti tietää asiasta kaiken. Ladies and gentlemen, I switch to English now. And muuten, ottakaa paljon kuvia ja kaikkia niin paljon kuin haluatte ja selfieä. Antakaa vaan palaa. Ladies and gentlemen, let me ask you to give a round of applause to the Visma Ski Classic CEO, David Nilsson. Good to see you, Timo. Good to see you too. Good to see you too. Good to be here in Finland. Yeah. David or David, which one you prefer? David, of course. We speak this way. When you think about the last season, it was a really tough year. And when you go back, now it's a little bit of a time to breathe and relax. So what are kind of the first memories that come to your mind? From the last season, it was a very tough season in terms of snow. So we had 7 out of 10 events, we had to change the track, and we even moved one race with 4 days to go. We moved it from Germany to Austria. So of course that was a lot of job, and I was very proud of the team, including you were there yourself, Timo, but also my team. So that's a memory that really comes back to me. And then when you think about this year, it has grown. It's the 7th year now. And we're going outside of the Europe too. We're going to China. Yeah, we always try to stretch the boundaries a little bit. And this time we might have stretched it too far. But we think it will work. No, but of course, we want to be... Visma Ski Classic is the world championship in long distance skiing. And if we want to be a world championship, we need to be also outside of Europe. So we need to be in the world. And it's very interesting with China having the Winter Olympics in 2022. So that's a reason that we go to Changchun in northern China in January. And also a little bit about the history. I think these people would like to know, not the long history, but the short history. How did this come about? You are the kind of the integral part of making this happen. I think a lot of people having a passion for long distance skiing and skiing in general. And of course for myself, when I
We shouldn't mention the 1980, maybe more, but the 1982 in Holmenkollen, I think, when Johan Mieto learned from what happened before and did a fantastic photo finish. This is one of my childhood memories, when Johan in Holmenkollen goes down in almost ballet kind of feeling. That's kind of what you remember. That's what we wanted to create. So we saw that there was in Sweden the Vasaloppet, which wasn't on TV outside on Sweden. So we thought there was a great possibility to show these classical races that you do from A to B, all starts at the same time, where the elite skiers can be together with the recreational skiers. So all of us can be part in the same race. And we're also very proud that we have women and men on the same start line doing the same distance. So then we want also to show the winter landscape around Europe. So we travel around Europe the whole winter to show beautiful landscapes from helicopter perspective and addition to the sport. And now this is the second year when Visma is the title sponsor. What has Visma brought in? A lot. When we started this up, first year we didn't have a title sponsor because it was new. Then we had Swix. We're very proud of having Swix as a partner. It's probably the most traditional ski brand in waxing and in the industry. But then we felt we're ready to take the next step, and we felt an interest from such a big company as Visma in being present in the Nordic countries, but also in some countries outside of the Nordic. It was for us a big step to show if we are good enough to behave in a professional way to Visma, being a bigger company outside of our small industry. So we've been very happy and seeing the last winter, our first year together, the passion from Visma side too, and really putting a lot of enthusiasm into the project. So we feel proud to be a partner of Visma. So now we're standing here on stage in Finland because Finland has finally become part of Visma Ski Classics, and yeah, we have the finale in Ylläs and Levi, from Ylläs to Levi. What does that mean to you? We worked very hard to this. For me, being a Swede, I think Finnish people are even more rooted in history in cross-country skiing. Norwegian and Finnish people, for me, are probably the one having the strongest connection in the history to the sport. So for us, have seen for six years that we didn't have a Finnish event. It's been for us a shame. So we've been working very hard, and it's thanks to Visma actually that helped us being a partner to the final event, Ylläs Levi. We could make this real. So now since we have that event, we're also very happy to have YLE on board as a partner this winter on TV for all the events, including the final. So we think this will be an exciting year for Visma Ski Classics being much more present in the Finnish media landscape and around the cross-country skiers. Yeah, I think it's going to be really make a big difference over here in this country. Finally, about the next year, what do you think, what's going to be your kind of expectations? It's the longest season ever so far. And of course, again, finale is in Finland. Yeah, we really kind of look forward. You know, we can't stand still anymore. Now we see snow is coming. Tonight they had 2 centimeters of snow in Ylläs. And we had 20 centimeters of snow came this week in Livigno, where we have our second event. So we have big expectations and really look forward to the season and coming up when it's almost midnight sun in Ylläs Levi, a little bit early, but it's quite light then. So we kind of look forward to that goal all the whole season from now on. Okay, thank you very much. Please stay on the stage, you know, we'll continue. But now we stay with the theme and let's ask the division director, Eivind Gundersen. Okay, so this is the second year. Recollection there. What kind of year was it for you guys? It was a very interesting year. It was a very good year. The reason why we entered into this sponsorship was because we wanted to have find a sponsorship where we could actually gather all our employees, have something to engage our employees, and also have an arena where we can put out our brand in a wider sense. And that was the two main things that was the reason why we did this. And I think we have, for the first year, I think we fulfilled both of these issues. We have had a lot of events with partners, with customers, with employees in a number of these races throughout the Nordics. And we have also seen that the interest social media from other channels has been actually pretty good. So the first year has been promising. We have not a tradition for being big sponsors.
for we have a lot of local sponsorships, but on a corporate level, this is our first kind of like main sponsorship. So we have been in a learning phase, and together with David and Ski Classics and his Visma Ski Classics and his team, I think we have developed, and we are really looking forward to the next year, where we will actually increase our effort into the sponsorship based on the learnings from last year. Speaking of that, when David told you that, you know, okay, last year we had nine locations, 10 events, but next year we're going to have China and a couple more, actually 13. Mm-hmm. Were you a bit, you know, nervous about it, that so many new races coming up? The first thing we did was to set up a big operation in China and really said, now we're going to enter into the Chinese market. So so now we're going to have Visma in China. Yeah. No, it's great. It's great because the team is really innovative. They're looking outside in a sense, the more like the Nordic sphere. And Visma is Nordic today, but in 5 years, Visma is probably not that Nordic anymore. Then we are probably more pan-European. And I think that's a good thing about this sponsorship as well, that we can grow together outside of the core areas that we are in today. And when you look at these people and you look at your people in Norway, so do you think that this will also inspire them to kind of step into the long distance arena, not racing, but doing the races? You mean the employees in Finland? Yeah, I hope so. Norwegians are crazy about skiing. Skiing is, in a sense, the only sport that Norwegians are really good at. and we are really good at it, but I hope that the skiing and long distance skiing interest in Finland will also increase that this will also increase the interest from all our employees to really start to ski. And I think it's also a part of the Finnish national identity, the cross country skiing. Also, when you look back for the past 30 years. Hey, I have an idea. What if your office in Norway challenges these people here, and you have a kind of like some kind of competition? Wouldn't that be cool? That's a really good idea, and have a national championship between the offices. Are you up for that, Juha? Kaikki valmiina pienen haasteeseen norjalaisia vastaan. That could be a really fun event. Good. Now I want to ask you, both of you, in my intro, I asked the audience to close their eyes and kind of remember or recall a sports moment in their life. For me, of course, it was the Juha Mieto against Thomas Fassberg. But for you guys, let's start with you. I have actually two, if we relate this to cross-country skiing. I did not understand anything about your introduction, but I heard you said Lake Placid, I heard you said 1980. And I heard you said Juha Mieto, and that was 1980. I was 10 years old, and at that time, in 1980 and 82, and in that period, the whole country actually closed down. We stopped school. We went into the big gym, and shops closed down to really watch the championships in cross-country skiing. And when we saw the fight between Vassberg, Mieto, and I think Ove Aunli was also part of that. And actually, I remember that the winning time was 41 minute, 57 seconds and 70 hundredths. Wow. And you got a good memory. And actually, that was from that point, they actually was the time when they actually changed from counting seconds to hundreds, because it was so tight. And that was one of the really, really, really big memories. And the other one is, of course, 1982 in Holmenkollen, when Oddvar Brå broke his pole. Yeah, everybody talks about that in Norway. That's a saying in Norway, that where were you when Oddvar Brå broke his pole? So it's that's the two largest or biggest memory from at least from the childhood and what's really stand out as the biggest sports happenings in my life. Thank you very much. And what about you, David? Well, of course, we'll mention all this, but for me, it's 1964. I wasn't born. But it was the big hero for me was Sixten Jernberg. He was the toughest guy around in Sweden. And then came Vassberg as the same kind of type of personal. But 64, when he took the 50K, he was sick the day before, and he kind of
instead of being in his bed trying to get healthy, he went out training the hardest he ever did. And then he won the 50K in 64. But then also, I think, in recent times, so to say, when I was born, we also did what happened 1.5 years ago in Birkebeiner was for me a really eye-opener. Where we had the best ski around Sundby. Mm-hmm. Martin Jonsson Sundby was doing Birken, and Petter Eliasson was there. And Petter Eliasson was double poling the whole race. And we thought, this is not possible, because we've seen the first guy ever to double pole Birkebeiner in 2013. It was Florian Kostner, an Italian guy. He was the first one who double poled the whole race. Everyone said, it's not possible, it's mountains. And then when Petter Eliasson went on without grip wax in 2015, and Jonsrud had no chance. And he had better skis. Much worse skis. Yeah. And when we saw that happen, it was kind of, this is a mild breaking moment, so to say. Thank you very much. Ja nyt jatketaan, kun ollaan puhuttu myös ylläs levistä tapahtumasta meidän finaalista, niin totta kai meidän täytyy pyytää myös nuo edustajat paikan päälle. Eli Laura Honkajärvi ja Mikko Luukkaa, kummin päin se nyt menee. Hei. Tervehdys. Moro. Terve. Hei. Aloitetaan tietysti ylläksestä senkin takia, että hiihto alkaa sieltä, mutta naiset aina ensin, eikö näin? Joo. Ylläs, mitä tämä teille merkitsee nyt, että tämä hiihto lähtee juuri teidän päästä? Kyllä, siis todella suuri merkitys markkinallisesti ja tapahtumallisesti meille. Ja me pidetään Leviä jo tässä vaiheessa meidän yhteistyökumppanina, eli tässä on suuri merkitys myös sen tapahtuman osalta, että saadaan yhteistyötä tehtyä. Meillähän löytyy pyöräreittiä ja pyöräkilpailuja Ylläksen Levin välillä. Ja ehkä jonain päivänä jotain muitakin urheilulajeja. Että. Reittiä vielä vähän lyödään lukkoon. Toki tietysti meillä on jo aika hyvä kuva, mikä se tulee olemaan. Kyllä. Mutta voitko vähän kuvailla, mitä se reitti tulee tarjoamaan? Joo. Meillä on Ylläksellä vähän erikoinen tapaus, kun siellä on kahden eri hiihtokeskuksen alueella tapahtuu tämän reitin valinta. Ja myöskin sitten Suomen suurimman ja suosituimman kansallispuiston Pallas Yllästunturin kansallispuiston alueella. Eli siinä on semmoisia erikoislaatuisia. Ja tietenkin niin kuin näkymäthän on, tulee olemaan hienot, kyllä. No mitäs Mikko teillä, siis Levin puolella teillähän on kokemusta tehdä suuria tapahtumia, on laskettunut alppihiidon maailmankappi, mutta tietysti murtomaa ja tämän tason kilpailu on varmaan jotain uutta. On uutta ja se on niin kuin ihan strategisesti otettu mukaan siihen, että kohdataan eri kohderyhmiä, että Levillä oli hyvä viime kausi, että majoitukset, vuorokaudet kasvoi 20% ja kansainväliset asiakkaat siinä myötä, että meillä on Saksasta 2 suoraa lentoa eri kaupungeista, Englannista kansainvälisiä niin kuin asiakkaita tulee lisää ja myöskin tarvitaan niin kuin alppihiidon ulkopuolelta muita kohderyhmiä ja halutaan tavoittaa myöskin maastohiihtäjiä ja on mahtavaa, että nyt meillä on niin kuin kuukauden päästä alppihiidon maailmankappi, se avaa kauden. Ja sitten tämä huhtikuussa tavallaan niin kuin toinen hiihtolaji, iso tapahtuma, niin tavallaan huipentaa sitä talvikautta. Niin odotetaan tosi innolla ja hienoa tehdä yhdessä asioita. Haluatteko te myös Levistä? Levihän tunnetaan nyt tietysti laskettelupaikkana ja onko nyt vähän bailuupaikkakin silloin tällöin? Ei kukaan hän. Never heard of it. Onko teillä myös halua, että siitä tulisi myöskin tunnettu murtomaahiihtokeskus? Totta kai, että sehän niin kuin vapaa-ajan keskus Levi haluaa olla, että ei voi profiloitua mihinkään yhteen kohderyhmään, vaan tarjota kaikille jotain ja palveluita ja fasiliteetteja eri kohderyhmille ja eri alueen harrastajille, eri lajien harrastajille. No mitä sitten kumpikin mietitte, niin mitkä on nyt teidän alueen Ylläs-Levi ja koko sen reitin tavallaan ne hienot puolet, ne valttikortit, mitä te voitte tarjota verrattuna ehkä muihin Visma Ski Classics -tapahtumiin? Ainakin lumivarmuus on sellainen, että lunta löytyy ja kelit on varmasti aika hulppeat siinä kohtaa. Ja sitten tämä kansallispuiston ominaisuudet, eli siellä on semmoista koskematonta erämaa-aluetta myöskin reitin varrella, että näitä nyt ainakin tulee mieleen. Joo, ja se mitä me ollaan mietitty niin kuin tuossa alppihiihto maailmankapissakin, että miten erotutaan muista alppikohteista esimerkiksi. Meillähän ei ole vuoria, mutta meillä on sitten taas sellaisia niin kuin tavallaan talveen liittyviä asioita, revontulet ja joulupukki ja porot ja tämmöiset niin kuin ehkä meille tavalliset asiat, mutta se, että miten me erotutaan muista, niin se on just se pointti, mitä halutaan viestiä ja se tavallaan, että katsojat, jotka ulkopuolelta, ulkomailta katselevat sitä lähetystä, niin ne erottaa, että toi on jostain muualta kuin Alpeilta, että ollaan ylpeä niistä meidän omista persoonallisuuksista. Mainitsin tietysti vähän tuossa äsken nopeasti tuon pailaamisen ja se on pakko tuoda takaisin, koska on finaalikilpailu ja myös ne juhlagaala tulee olemaan Levillä.
Eli siellä juhlitaan myös koko kauden päätöstä. Kyllä, ja tässä varmasti pystytään käyttämään meidän niin kuin osaamistaitoa ja organisaatiota tästä maailmankapista, että meillä on sama ryhmä kasassa järjestämässä niin myöskin tätä tapahtumaa, ja tuodaan se tietotaito sieltä myöskin tähän käyttöön. Ja mitä sitten haluaisit sanoa tälle porukalle, ja myöskin sille porukalle, kun tämähän striimataan livenä ympäriinsä, all over the world. Mitä te haluatte sanoa niille ihmisille, että ne tulisivat hiihtämään? No ainakin varmaan sitä halutaan tuoda esiin, että vaikka pääsiäinen on ja täällä ruvetaan ehkä veneitä vahailemaan etelässä, niin silloinhan on parhaat kelit olla pohjoisessa hiihtämässä. Että siellä on aurinkoiset, kauniit keväthanget ja kannattaa tulla muutakin, jos mahdollista, vaan kuin niinä perinteisinä hiihtolomaviikkoina. Että se kausi on pitkä tuonne toukokuun alkuun asti. Kyllä, ja muutakin tekemistä on kuin vain hiihtämistä, vaikka hiihtäminen toki on todella, todella hyvä harrastus tässä kohtaa, koska meillä on Levin kanssa väittäisin, että maailman suurin latuverkosto, huolettolatuverkosto, että yli 500 kilometriä yhteisiä latuja. Mutta myös talvipyöräreittejä meillä avataan nyt 70 kilometriä ylläkselle ensi kaudelle talvipyöräreittejä. Fatbikeit alle sitten, jos tuo sauva homma tökkii jossain vaiheessa. Niin tekemistä löytyy teillä päin. Hyvä. No tietysti tietenkin pitää kysyä, koska kaikki on nyt saanut vähän täällä mielen syömyröistään tuoda muistikuvia jostain urheilutapahtumasta. Niin mikäs teillä on nyt sitten semmoinen urheilutapahtuma, mikä on ylitse muiden? No, minä olen vähän huono penkkiurheilija siinä mielessä, että aina kauheasti alkaa jännittää Suomen puolesta kuka tahansa siellä tai mikä joukkue onkaan. Että nyt en uskalla mitään semmoista tiettyä urheilutapahtumaa ehkä tuoda esille, mutta nyt kun olen työskennellyt Ylläksellä monessa urheilutapahtumassa viimeisen puolentoista vuoden aikana, niin on se jännä, niin kuin, miten Anssi Kukkosen, Sami Jauhojärven kanssa se homma toimii ihan niin kuin meillä on rullahiihtokisat, kesäisin Suomen mestaruustason kisat ja sitten myöskin tämä maastopyöräreitti, mikä on Ylläksen Levin välillä, niin hieno nähdä, että ihmiset innostuu ja osallistuu niihin, että niistä on saanut, kun on osallistunut niihin tapahtumiin järjestäjänä, niin ihan semmoisia erilaisia fiiliksiä. Että no sulla varmaan tulee sitten se sun suurin urheilutapahtuma, se ensi vuoden Ylläs-Levi-hiihto, eikö niin? Todennäköisesti täytyy myöntää, että näin se on. Hyvä, entä Mikko? Olisi lupaus, että sä menet hiihtämään. Saattaa olla. Vähän niin kuin saattaa olla. No niin, vähän lisää haasteita. Täytyy alkaa harjoittelemaan, mutta onneksi se on vasta sitten huhtikuussa, että on kausi aikaa. Kyllä mä joudun vetämään sen verran kotiin päin, että 2004 Levillä ensimmäinen maailmankappi ja Pouti ja sen Tanja sattui voittaa siellä myöskin omalta uralta ensimmäisen maailmankappin osakilpailun. Ja meidän ekat isot kisat siellä, niin kyllä mä joudun sen vetää ihan kärkipäähän. Kiitoksia teille molemmille ja voitte siirtyä tänne ehkä hieman syrjään. Kun olemme nyt puhuneet legendoista ja urheilumuistoista ja meillä on legenda paikalla ja juuri tuo herra, jota minäkin kovasti muistelin, joka on minunkin elämääni vaikuttanut, Juha Mieto. Mieto ja minä olemme hiihtäneet Finlandiassa aikanaan kilpaa. Joo, kyllä. Kumpi voitti? Taisit voittaa. Tuli kerran tämä jutuksi, niin kato silloin 89. Olin 40-vuotiaana vielä SM-kisoissa, kuule 30.3. Tiedän. Ja kovaa hiihdin, niin mä olin justiin poika syntynyt kaksi kuukautta ennen. Niin leiristä kysyi, mikä kovan kunnon salaisuus? Mä sanoin, että tässä on pitkän aikaa selipaatissa. No, sitten oli parin kuukauden päästä Finlandia hiihto. Mä tipahdin 5 kilometriä ennen maalia, niin kansa huuti, jaha, selipaatti on näköjään päättynyt. Anteeksi kaviasta, mutta tämä on faktaa eikä viktiota. Joo, se oli, muistan kyllä tuon vuoden ja muistan nuo hiihdot, mutta muista myös, niin kuin sanoin, sen vuoden 80, jossa itse nyt meet takaisin noihin vuosiin. Silloin se tietysti kirveli kovasti, sä menit metsään ja purit siellä miehisesti kaiken ulos. Mutta miten sä nyt suhtaudut tuohon? Ei, sen verran voin sanoa, että jos mä oon Kurikan ulkopuolella, niin mä piru saan siitä joka päivä kuulla ja useamman kerran. Ja oon ajatellut, että joskus, jos järki vielä pelaa, ja lähtö on lähellä tuon puoliseen, niin kyllä jonkinmoinen tronkkeli sitäkin varten sinne pitää laittaa sarasosaa varten, niin kuin hupulaaseksi. Mutta ei se ole mua ikänä vaihe. Mä oon niitä ihmisiä, että kaikkensa itsestänsä ottaa. Omega on lahjomaton, mä en peräpeiliihin katto. Mutta sen verran siitä episerrista voin kertoa.
Mä hävisin särasosan, niin mä menin mettään hetkeksi hiihtämään ennen kansainvälisen lehdistön eteen tuloa. Yksi neuvostoliittolainen nainen, ei ollut kulakova, tuli mun peräs oikein kuvan kaunis tumma nainen. Hyppäs kaulaan ja pussas suulle, niin mä ajattelin, perhana tulihan sieltä oikein kannukkien kerran. Ja tämä on kans, mulla on nimittäin, mulla ei mitään muuta oo muuta kuin tuota hyvä muisti. Vai mulle niin ensimmäisenä kerroon, kun mä tuota menin kotiin. No se on hyvä kuitenkin, että se oli hyvä leppimiskerro. Oli ja sitten oli, kato, järjen sai sinne heittää, että järki päähän ja kansainvälisen lehdistön edes tuota, oli tuota onnittelut ja Vasper oli sen verran pareja ja sillä sipuli ajattelua. Hänellä on kunkin. Meillä oli johtoporras, valmentajat, nolta tämän päivän urheilujohtajat, herra jumala. Rion kisos, kyllä on hauskaa, kyllä on kivaa, näppärää ja siellä on nuoria naisia pappiina ja psykologina niin kuin yhteen huoneeseen kokoontaa ja pidetään hauskaa. Se kun jos ennen olisi näin tehty, niin kansa olisi Suomessa sanonut, jotta nopeaa takaisin. Ja jos vielä siihen aikaan, kun mä olin aktiivi, olisi sanonut, että mennään kuule, se on kovaa työtä ja näin. Kuule, ihmiset olisi sanonut, että perkele, harjoitellaan, jotta ei se ole mitään työntekoa. Tänä päivänä ne on kuule työntekoa ja kaikki hyväksyy. Kyllä mä haluan, urheilujohtajien pitäisi ryhtyä. Yhdistäytyä. Onneksi meillä vaihtuu Olympiakomitean puheenjohtaja. Toivottavasti tuloa nainen. Mennään urheilujohtajista sitten tähän meidän lajiin, eli pitkän matkan hiihtoon. Sä oot itsekin hiihtänyt Finlandin hiihdon muulloinkin kuin silloin, kun hävisit minulle, mutta nyt... Ja kaksi kertaa Vaasa hiihdon. Kyllä, olin hyvin. Oli tulossa, että miehet on ollut kuudes, eikö näin, paras? Joo, kuudes. Mä oon kaksi kertaa hiihtänyt, toisella kertaa, ensimmäisellä kertaa 8. Toisella kertaa 6. Molemmilla kerroilla hävisin voittajalle vain minuutin ja molemmilla kerroilla putosin keulasta 3 kilometriä ennen maalia. Ja silloin kun mä hiihdin viimeisen kerran 87, silloinhan voitti Oberstdorfis 50 kilometriä de Jolt, niin mä olin ruottalaisten kanssa, Maybeck ja Broma osaa Suomen hyvin ja kuka siinä oli vielä kolmas, siinä oli 6 miestä. Niin ne sanoo, että jäärehän tänne, tuu meidän perään, karaatahan kohta tuolta kaukaa kierretään. Ja 50 kohdan karaattiin ja mä sain olla niiden fölis sitten maaliin asti. Ja mä vielä 50 ennen maalia ajattelin, että tässä on voittaja. Mutta kyllä Matti hiipii rekeen, mutta kuure se oli kuitenkin. No miten sä nyt funtsit ajattelet pitkän matkan hiihdosta noin lajina? Sehän on kehittynyt ihan omaksi jo lajiksi pikkuhiljaa tai omaksi, mutta tavallaan yksi muoto. Joo, se on ollut aina. Kato, kyllä pitää muistaa, että normaalimatkat on mitä ne on, tuota 50 pisin matka, aivan toinen hiihto kuin joku Vaasan hiihtokin 90 kilometriä tai 80 tai 75. Siellä on tuota, sun on pitänyt kehittää kroppa sellaiseen vetoon, että se on tietää minkä takia nyt hiirretään taas tuota 70 tai 90. Eli tuota, ei se vaikka olisi kuinka kovas kunnon, niin se hiipii se Matti Rekhen ennemmin tai myöhemmin normaali, jotta hiihtäjällä, jotta mä voin olla jopa ylpiä siitä, että mulla on ollut nuonkin hyvä jutsi, jotta pääsin nuon lähelle kärkiä. Siellä on moni kova ollut Kirvesnimestä lähtien kokeilemaan, niin ynnä muita. Ja Mika Myllylläkin kävi kokeilemassa ja moni muu. Tosin Pauli Siitonenhan voitti sen kerran. Oli voittaa toisenkin kerran. Joo, mutta tästä mä muistan. Mun piti kans mennä sinne kerran, mutta Koskivuori sanoi, että jos meet, niin se on loppukausi kilpailukieltoa. Niin tässä oli yksi niistä episodista, että ennen piti johtajia uskoa nöyrästi. Mutta silloin kuule, kun 7-3 voitti Siitonen. Silloin, kyllä. Mä voitin silloin ylivoimaisesti samana pyhän aikana kuule Collini 50. Magnusson, joka on mua vuotta nuoreen, se lähti sinne, se karkas. Ja Pauli ei tiennyt muuta kuin maalissa, että hän on voittaja. Kato, tämähän karkas tuota Magnussonia ja veti pitkän johdon ja sitten kun se sammuu, niin
niin se oli niin sivus siellä, että ei Pauli tiennyt, että hän on mennyt sen ohi. Tällaisia pieniä episodia vain teille muistoksi. Näitä voisi varmaan pitkän päivän keskustella muistella näitä episodeja, mutta nyt yksi episodi sun elämässä on lisää. Sä lähdet hiihtämään sitten Ylläslevillä Tuomas Wassbergia vastaan. Millä mielin? No kuule, mä oon Tuomaksen kanssa paras mahdollinen kaveri. Mä arvostan häntä, hän on hieno mies. Meissä on jotain samaa. Mä oon ehkä vilikkahee, mutta mikä meissä on samaa, niin me ollaan erakkoluonteisia molemmat. Ja mukava aina silloin tällöin eri tapahtumissa ollaan. Ja mä oon Tuomaksen kanssa ollut tänäkin vuonna vissiin parissa kolmessa paikassa. Ne aina haluaa meidät yhdessä sinne ja näin poispäin. Mutta sen verran, että Wassberg on paremmassa kunnossa kuin minä, mutta se osaa myös mennä hiljaa. Meillä oli ruotti syksy, tuo Sturzbys oli 10-vuotisjuhlat hiihtoputken avajaossa. Taka niin kuin nyt oli juhlat. Me oltiin siellä. Ensimmäinen oli 2 kilometriä hiihtoa, tai 1,3 kilometriä. Niin se hiihti vasiten niin hiljaa, että mä olovanassa voitin nuo verran. No sitten kun oli muita lajeja, sitten ne oli aika tasaväkisiä. Mä ehkä olin sen takia voitin, koska hän antoi mun voittaa hiihdon, niin mä sitten sanon, kun oli palkintojen jako, että nyt on tilanne se, että Wassberg antoi mun vasite voittaa sitä hiihdon, niin tuli tasapeli. Siinä oli 5-6 erimoista lajia, hienoja lajia, muun muassa 50 metrin päähän ammuttiin pyssyllä pystytauluja alhaan. Hyvin me Pirru molemmat osattiin, että kuka tietää, vaikka meistä olisi ollut ampumahiihtäjiä. No. Mä oon kuullut jonkun jutun, että sä kävit ampumahiihtoa kerran harrastamassa ja tietysti kovana miehen ammuit kaikki ilmaa ja jatkoin, että onko totta? Joo, mulla on piirimestaruus ampumaviestijuoksusta. Silloin oli kiväärillä ammuttiin, meillä oli kaikki kovia juoksijoita Kurikassa. Siellä Jurvasta oli Ikolaa ja sellaisia, mutta kun me kuule ammuttiin kuule, että vissiin metrin päähän putosi kuule ensimmäiset ja näin, niin paskaringi kierrettiin ja voitettiin. Ja sen jälkeen tuli säännöt muuten ampumaan hiihtoon, jotta laukaakset pitää olla tähärät. Hyvä. Joo. Ennen kuin päästään heidät pois ja muita urheilijoita tähän lavalle, niin täytyyhän sultakin tietysti kysyä, että tietysti omalla urallasi on paljon hienoja kokemuksia, mutta onko joku muu urheilu elämys sulla, jonkun muun lajin tai muun henkilön tekemänä, mikä sulle on tärkeä? Joo. No, sä toi Valassa Virjen esille. Mä olin 72 katsomaan Münchenin kisoja, josta olisi kyllä kova episori. Mä olin siellä tavallaan poikamiehenä puolen päivän varoitusajalla, kun sinne vitiin lehtimiehiä ja 2 kieltäytyy, niin mä pääsin siivellä sinne sisälle. Asuttiin Dachau siellä, mihin oli keskitysleiri, mutta kuinka ollakaan, kun mä lähdettiin sieltä pois. Niin siellähän oli silloin, ammuskeltiin Israelilla, ketä siellä oli, niin me oltiin Würstensteinin sotilaslentokentällä, niin sinne tuli hyökkäys, ja kuule, kun me oltiin siellä alhaalla, niin ammuttiin kuule niitä läheltä meni kuulat, ja tämä on sellainen yksi mieliin painava episodi. Totta kai se oli hehkuvaa, se voitti sen kympin, mä oon sanonutkin, että silti se hyväksyttiin se juoksu, vaikka se huilas matkalla. Joo. Mutta ehkä se huilaaminen teki sen, että se jaksi josta maailman ennätyksen. Joo, kyllä. Joo. Kyllä, juuri näin. Hyvä. Kiitoksia erittäin paljon, Juha Mieto. Jää vielä lavalle. And thank you guys very much for coming. We're going to continue. Annetaan sapluit kaikille tässä välissä. No niin, kiva. Kiitos. Koska mennään heidän? No niin, ja nyt kun ollaan päästy vähän urheilumuistojen kautta tietysti urheilijoihin, ja Jussilla on paljon tietysti tarinoita vanhasta ja hyvistä ajoista, niin sanotusta hyviä aikoja, hän on kaikki, eikö niin? Mutta mennäänpä vähän tuoreempi, eli pyydetäänpä lavalle urheilijoita, jotka edelleen hiihtävät kilpaa, ja juuri tätä pitkän matkan hiihtoa. Antti Lampinen, Christopher Lindell ja tietenkin vielä Heli Heiskanen. Linval. Eli Linval, korjataan. Hyvä, aloitetaan tietysti Helistä, kun olet tietysti nainen, niin siitä aloitetaan ensimmäisenä. Sä olet myös meillä ainoa nainen, joka kunnolla keskittyy näihin pitkän matkan hiihtoihin. Elikkä
Eli tietysti totta kai Riitta-Liisa Roponenhan tulee hiihtämään varmaan jotain hiihtoja, mutta sä satsaat tähän täysillä. Ja ilmeisesti käyt kaikki paitsi Kiinan ja Räistälöypen, eikö niin? Joo, kyllä. Nämä kisat ja tämän välissä. Siinä reissausloppitin aikaan on Suomen mestaruus vesit Oulun hiihtoseura, niin siellä olisi tarkoitus olla Oulua sitten edustamassa. Ja muuten olisit lähtenyt Norjaan kiipeämään, siellä on kuulemma hirveä rata. Joo, näin mä oon kuullut, mutta nyt kuitenkin täytyy SM-viestiä sen verran kuitenkin arvostaa, että siellä haluan ehdottomasti olla paikalla, jos tietenkin joukkueeseen valitaan. Miten sen, kun sä oot itse Suomessa paljon hiihtänyt kilpaa, voittanut Finlandia hiihdoja ja monta muuta, mutta nyt kun sä lähdet kansainväliselle areenalle, matkat on pitkiä, siirtymiset, kova ruljanssi, miten sä oot varautunut tähän, mitä sä luulet on ehkä ne sun kovimmat haasteet? No ehkä tosissaan on se levon määrän saaminen riittäväksi, mutta tosiaan ainakin tämä ensimmäinen tammikuun pidempi kisareissu on sitten semmoinen, että mun ihan kokonaisen kuukauden on Keski-Euroopassa, että en tule välillä ollenkaan Suomeen. Eli vietän sitten aikaa siellä. Eli yritetään jättää tämmöinen Suomen ja sitten Keski-Euroopan välillä reissaaminen pois. Sä oot italialaisessa porukassa mukana, missä on kolme italialaista miestä. Miten se menee näiden italialaisen kanssa? Syötte paljon pakettia ja viette hauskaa? Todennäköisesti ehkä saattaa joku yksi-kaksi sellaisia viineekin maistua, mutta kyllä ehkä muutama sana joutuu italiakin opettelemaan meidän tiimissä, nimittäin ei hirveän moni osaa englantia, niin täytyy opetella muutakin kuin frutti di mare tai quattro stagioni, niin niille ei kovin pitkälle taida noissa ympyröissä päästä. Niin ja sitten samaa pizzaa syö koko ajan, niin voi vähän kyllästyä kauden aikana. Puhutaan vähän reenaamisesta. Totta kai nyt tasatyöntö on semmoinen, mikä paljon puhuttaa ja varmasti tullaan myös poikien kanssa kohta sitten vähän keskustelemaan. Miten paljon sä oot nyt sitä harjoitellut ja onko sulla nyt tavoitteena hiihtää kaikki tasatyönnillä? Brittahan sen teki viime vuonna, Juhansa Nordgren. No, Andrea Puttaponi, eli meidän tiimin manageri, oli yhteydessä mun keväällä ja nimenomaan hän toivoi sitä, että mahdollisimman moni kisa tasatyönnillä mentäisiin ja totta kai onhan siihen satsattu. Olen, täytyy sanoa, että kesän aikana olen pukannut sen verran, että ilmeisesti keväällä ostettu nahkatakki alkaa käydä hartiosta, vaikka ehkä näin näy, niin alkaa käydä vähän tiukaksi, mutta se on ehkä ihan hyvä merkki. Mutta edessä on kovia tyttöjä ja kovia vastuksia, niin kyllä täytyy sanoa, että vielä täytyy parantaa, ei ole ihan valmista tämä homma. No on piilolihaksia, ei siellä. Mikä sun mielestä on sellainen kilpailu, mitä sä otat ehkä eniten, tai sun sellainen pääkilpailu noista? No, Vaasa Loppetti ehdottomasti on yksi sellainen, että nythän on mulle kolmas kerta. Viime vuonna olin 9 siellä, että siinä on parantamisen varaa ja tuntuu, että on rahkeitakin vielä siihen, että täytyy vaan rohkeutta saada ja ehdottomasti sitten tietenkin Ylläslevi. Joo, sille aplodit! Hienoa, kiitoksia ja voit antaa siitä eteenpäin. Miten siellä on valmistauduttu? Christopher on mennyt kausi. No ihan hyvin sanoisin, että paljon on ollut leirillä ja reenannut kovasti Luusoan Arin kanssa ja mielenkiintoinen kausi tulossa, sanoisin. Sä kävit Ruotsissa vähän niin oliko se Brinki vai Lager, eikö Lager? Lager 50. Lager haistelemassa. Minkälaista on ruotsalaisten meno? No kova on leikki, ettei auta. Tuli muutamassa reenissä. Se brittikin voitti minut, että se on kova leikki. Se on kova leikki. Mitä sä mietit, se harjoitus on, mitä sä oot niin kuin muuttanut ehkä omassa harjoituksessa kaikista eniten? Oikein tasatyönnöstä puhutaan paljon, mutta minkälaisia perusharjoituksia sä teet? Menemättä nyt ihan päiväohjelmaa, mutta. No ei. Nyt se satsaus on ollut, sanoisin 50-50, että ei pelkästään pitkän matkoja, vaan normikisojakin tulee hiihtää. Ja mutta paljon tasatyöntöä täytyy tehdä, sillä se ei muuten voi pärjätä. Miten sä yhdistät normaalimatkan reenaamisen ja pitkän matkan? Se on kuitenkin vähän ristiriidassa. Vai onko? No, reenaa se pitää molemmille. No se on totta, reenata pitää. Niin kuin Jussi saa. Harjoitella ja ei se paljon auta muuta. Mikä sulla on tavoite ensi kaudelle? Monta kisää mennät hiihtää? No, tämän Mäenpään tiimin kanssa kerätään ehkä 6-7 kilpailijoille puolet tästä. Ja olisi ihan jees, jos pystyisi.
Eikä teillä on nyt todellakin Team Mäenpää, joka on nyt tällä hetkellä ainoa suomalainen tiimi. Sitä ennen oli Team Peltonen, mistä hieman ainoana suomalaisena tiiminä muiden keskellä. No on se tietysti, mutta toivon, että voidaan näyttää niin kuin tie muillekin ja että firmoja lähtee sponsoroimaan, saadaan lisää tiimejä Suomeen. Hyvä, kiitoksia erittäin paljon ja jos voit antaa siitä Antille, joka on jo tämän pitkän matkan tai Visma Ski Classicsin jo konkari, olet pari vuotta nyt näitä kierrellyt aika kunnolla ja olet jo vähän saanut haistaa ja maistaa, miltä tämä todellakin maistuu ja olet ollut siellä mukana kärkiporukoissakin. Kuinka raju laji tämä on? No raju laji tämä on, että siitä ei pääse mihinkään, että kyllä se käytännössä vuosi vuodelta se on koventunut vaan, että ensimmäisen kerran kävin 2008 vuonna Marsialongan maistamassa ja onhan se siitä aika rajusti muuttunut kyllä sitten. Että, mutta ne suurimmat muutokset, muuta kuin tasatyöinen tuleminen? Mutta. No se, että enää ei pelkästään lähdetä laturetkelle ja sitten lopussa ratkotaan sijoitukset, vaan se on käytännössä paukku käy, niin siinä lähdetään heti katsomaan, kenestä on mihinkin sitten. Että se on, niinku, se on sitä selviytymistaistelua siinä, että kuinka pitkään kestää mukana ja katsotaan, että vieläkö ollaan viimeisillä kilometreillä pääjoukossa vai joko se on mennyt, juna mennyt jo, että siinä se menee. Muistanko Team Mäenpään, teidän urheilujohtajan, eli entinen aktiivihiihtäjä Niklas Koljander sanoi, kun hän hiihti 19 Vaasaloppetissa, oli itsekin siinä mukana, kysyi, no miten meni, sanoi, että yhtä kärsimysnäytelmä alusta loppuun, mutta sitähän tämä urheilu on. No juuri sitä, kärsimysnäytelmää se on. Että. No miten, sä kuitenkin meinaat ensi talvena muutaman hiihdon hiihtää, et enää nyt niin vahvasti, sulla on työasiat siinä mallilla, että ihan koko kautta hiihdä, mutta mitä meinaat hiihtää? No ainakin Ylläslevi-hiihto nyt on semmoinen, että sinne. Edelleen. Sinne. Ja tosiaan keväällä täytyy tehdä se ratkaisu, että sinänsä hiihdon suhteen ei motivaatio hiipunut mihinkään, mutta tässä mulla on maaseutuyritys, mitä tässä joutuu niinku miettimään ja jatkamaan ja kehittämään sitä, että se on sanotaan ammattimainen sitten yrittäjänä olo, niin se on aika haastava tänä päivänä, että joutui tekemään valinnan, mutta tuossa syyskuussa rupesi tuntumaan siltä, että tämä alkoi tulla nämä vanhat muistot aika vahvasti mieleen, että nämä on ollut hienoja tapahtumia ja ehdottomasti niitä vielä haluaisi kokea, niin nyt tässä on vähän aktivoitunut syksyn mittaan, että varmasti vielä niin kuin muutama, tai siis niin kuin ainakin nyt se Ylläslevi tulee olemaan ensi talvena mukana sitten ja jatkoahan nyt ei pysty sitten sanomaan, että mitä tässä vielä, mutta tällä mennään nyt. Niin vaikka saataisiin vielä toinenkin joukko, eli Team Peltonen palaisi takaisin tukemaan Team Mäenpäätä. Miten pitkän matkan hiihto, maraton hiihto myöskin kutsutaan, miten sitä Suomessa arvostetaan? Onko se hyvässä jamassa? No harmittavan vähän on vielä viime vuosina arvostettu, mutta uskon, että nyt tämä tuleva kausi tuo ison muutoksen siihen, että se juuri, että saatiin ensinnäkin Suomeen yksi osa kilpailu, se tuo jo lisää näkyvyyttä huomattavasti siitä. Ja uskon myös tällä televisioinnilla olevan siihen vaikutusta nyt, että sitä aletaan nähdä ilmaiskanavalla. Koska kyllä se on, moni multakin on kysynyt sitä, että etkö sä hiihä ensikään enää, että kun ei näy tuloksissa. Mutta ne seuraa näitä kotimaan kisoja ja näitä, mutta ne ei tavallaan ole löytänyt sitten kuitenkaan näitä Visma Ski Classic-kilpailuja sitten, niin tuloksia on huonosti ollut Suomessa näkyvillä näistä ja näin edespäin, niin, mutta uskon, että tuleva kausi tuo ison muutoksen. Se on totta, se on harmittu, että suomalaisetkin hiihtäjät voisi käydä ihan aktiivihiihtäjätkin, huippuhiihtäjätkin käy enemmän näitä, koska sitähän tekee norjalaiset ja monet monista muista maista, että saisi kokemusta myös siltäkin puolelta ja sun muuta. Mutta hyvä, Jussi, onko sulla jotain kysymyksiä näiltä meidän nuorilta hiihtäjiltä? Joo. Mä kuulin huhuja, mutta onko siinä perä, että ei saa enää käyttää tasatyönnössä niin pitkää perinteisessä sauvaa? Vai saako pitkisihdossa edelleen käyttää? Mä kuulin sellainen huhu, että sellainen tulo. Onko teillä vastaus? No, minun käsityksen mukaan se pätee myös pitkiin hiihtoihin. Sama sääntö onhan se, että joo, ja jos 80... näin paljon lyhenee sauvaa, niin tulee hankalammaksi käyttää sitä tasatyöntöä enää niin voimakkaasti. Kyllä se on tullut jäädäkseen, mutta se hankaloittaa vähän menoa. No
Ei välttämättä, koska tuossa tein esimerkiksi omalla kohdalla, niin ei käytännössä muutu viime kaudesta saavan mitta mihinkään. Joo. Että se on se 83% hiihtäjän pituudesta, niin ja pitkissä matkoissa on koko ajan lyhyempää ja lyhyempää sauvan mittaa. Eli saadaan sitä kautta enemmän frekvenssiä siihen hiihtoon. Ja itse asiassa se ei näy tässä välttämättä pitkässä matkassa juuri ollenkaan. Joo. Niin yleisölle tiedoksi, eli kysehän on tästä FISin uudesta säännöstä, missä sauvan mitta on nyt rajoitettu ja se pitää olla 0,83% hiihtäjän pituudesta, joka mitataan kärjestä siihen remmikohtaan. Eli se on se, mikä on nykyinen sääntö ja se koskee kaikkia FISin alaisia hiihtoja, eli myös Visma Ski Classicsin hiihtoja, kaikki missä on FISi. Se on sitten, jos se kotimaan hiihdossa, sitä ei vielä tiedetä, mutta jos on FISin alainen hiihto, niin tämä on rajoite. Mutta sen verran vielä pitää sanoa, että täällä on Lapista olevia ihmisiä. Lapin mies on ollut ennen aikaansa erillä. Siellä aikoinaan se oli Mäntyrannat, Tiaisen Arto, 60-luvun puolen välin jälkeen reenaamassa tuolla Pallaksella. Tuli lunta sellainen sopevasti 5 senttiä. Ne käy raattamassa siellä käsin suksilla tietä pitkin. Niin siellä oli Lapin mies ollut halakoja hakkaamassa tien varressa. Niin se oli pidättänyt yhtenä päivänä herrat sitten ja sanoi, että mä oon nyt viikon verran kattellut teidän touhua, että ei sunkaan teillä vain ole liian lyhkäiset sauvat. Jotta ennenhän käytettiin paljon lyhempää sauvaa munkin aikana, vähän piteeni, mutta meillähän oli aikoinansa, mun aikana sauva oli piteä, kun norjalaisilla on ollut kautta aikoina aina sutkot, lyhkäät sauvat. Kutsu oli kerran yön aikana salaa mitannut kuule meidän sauvat ja kuule norjalaisten sauvat. Ja sitten kysyi norskilta, kuinka pitkiä te ootte, ja sitten otti näin. Ja meidän kaikkien piti 2 senttiä lyhentää sauvaa. Hyvä. Näistä eteenpäin, onko yleisöllä mitään kysymistä nyt Jussilta tai keneltä vaan meidän hiihteistä? Sen verran voisin sanoa, että aikoinansa minä kun Jerismällä 60-luvun lopulla rupesin käymään, käytiin olen käynyt Ylläksellä monet kerrat, se oli jo kova paikka silloin varsinkin Ylläsjärven puolin nimenomaan, Stenanmajat ja sellaiset. Mutta tuolla Levillä kun mä kävin, kun siellä oli mun naapurista oleva kaveri, joka piti Levin loma Oy:tä, eli Kuusiston Martti, se on Kurikasta, samalta kylältä kuin minä. Niin mä sanoin, siellä ei muuten 70-luvun alussa, siellähän ei ollut mitään, mutta kun hissi oli ja näin. Niin mä sanoin, että tällä hellä Nyppylällä ei kukaan koskaan rakenna mitään. Ja kyllä olin niin pahoin väärässä kuule, kun voi olla. Jotta Kuusiston Martti on ollut eräältä kävijä siellä aikoinansa. Kurikasta kotoisin. Sen verran tämä poikkeaa pikkusen, se Sirkan tähden, kun se laitti avajaisessa, oli kuule Leo Lastumäki, 203-kiloinen mies ja kolmen parimetrinen, niin se oli siellä sitten mennyt huoneeseen ja soittanut Martille, tuu Martti käymään. Se meni, sillä hän oli suihku, koppi oli lasi, ove ja näin, niin se oli ollut siinä alassa, että kun hän mahdu näin sinne, eikä mahdu näinkään, että millä pirulla hän käy pesulla. Tällaisia, anteeksi vain tämä vähän poikkeus näistä asioista, mutta nämä on Levillä kaikki tapahtunut. Hyvä. Ja kysymyksiä sieltä. Juha Miedolle sellainen kysymys, että mikä aikatavoite sulla on tässä Ylös-Levi-hiidossa? Tavataan sanoa, että mitä kauemmin viityy, se pari kunto, jotta mä nautin sitä Lapin säästä. Olkoon sitten minkä monen keli hyvänsä. Jos on oikein huono ja sataa lunta, jota sielläkin voi tulla yhden päivän aikana. Mä oon Lapponen ja hiihdät niin monet hiihtänyt. On ollut komeeta ja vaikka minkä moisia saattanut. Ja yhden kerran oli kuule 50 matka vain siellä, mutta 7 senttiä satoo lunta sen päivän aikana. Ja yleisölle myös tiedoksi, että Jussi, hän tulee olemaan meidän sitten niin sanottu sanansaattaja, lähettiläs myös Ylös-Levi-tapahtumalle. Kyllä. Että varmasti tullaan paljon näkemään häntä tämän puitteissa. Mutta lisää kysymyksiä. Mites paljon hiihtäjiä odotetaan Ylös-Levi-kisaan? Onko tavoitetta tai odotusta? Nyt sä katsot minua tietysti. Niin. Ja niin.
Kato, sen takia, että mä olen myös tämän kyseisen tapahtuman kilpailujohtaja, joten varmaan on oikea ihminen tuohon vastaamaan. Jotain varmaan näin alkuun, ehkä 1500 olisi aika hyvä, että niin kuin täällä puhuttiin, niin tämä on vielä uusi tapahtuma, joten lähdetään siinä mielessä liikenteeseen ja katsotaan, mihin se kehittyy. Mutta kyllä mulla ainakin kilpailujohtajana on se toivo, että tästä tulisi sellainen hiihdon, ei pelkästään pitkän matkan hiihdon, vaan myös normaalimatkojen hiihdon kauden päätös. Ja heitinpä jopa Hiihtoliitollekin, että miksei tämä voisi olla vaikka Suomi Cupin finaalikin samalla, kun on Visma Ski Classicsin finaali. Katsotaan. Hyvä. Muita kysymyksiä? Täältä yksi kysymys. Tuon kohta mikrofoni. Minkälainen on tyypillinen päivä, kun valmistaudutaan tällaiseen kisaan? Eli kisapäivänä, mitä tapahtuu aamulla? No ehkä Antti varmaan, sä oot ehkä eniten juuri näitä Visma Ski Classics hiihtoja tehnyt. Niin. No niin, joo. Se on. Lähtö on yleensä siinä 8-9 aikaa. Aamulla aikana herätys vähän riippuen, missä majoitus vielä on, siihen ruuhkiin varattava aikaa. Siellä mennään samoissa letkoissa kuin muutkin siellä ladulle lähtevät sitten. Ja, niin sanotaan, että 3 tuntia ennen aamupalaa siinä ja siitä se lähtee sitten 1,5 tuntia ennen suunnilleen kisapaikalle ja suksitestiä. Siinä sitten hieman lämmittelyä ja vielä viimeiset keilit siinä ennen starttia suuhun ja ei kun viivalle vaan siitä sitten, että siinä se käytännössä menee, mutta ihan valtavia lämmittelyä tähän siinä ei kuitenkaan voi tehdä esimerkiksi niin mitään normimatkalle tehtäisiin ja aukaisuja, koska, mutta toki hereillä on oltava, koska heti paukusta lähdetään vetämään ihan satalasissa ja sitten itselläkin se viime kauan tavoite oli olla joka kisassa pääjoukon mukana niin pitkään kuin kestää, niin kyllä siinä sinänsä piti hereillä olla. Joo, sieltä vielä yksi kysymys. Kysymys sieltä tuli käsi. Ylläslevi. Se on 60 tällä hetkellä, mutta ihan lopullista reittiä, jolla vielä löytyy lukkoon, eli onko se, voi olla vähän ylikin 60, mutta vähintään 60 kilometriä. On. Se on sen verran lyhyt, onko jollain vielä ennen kuin mennään eteenpäin. Sieltä vielä otetaan yksi. Miten me etelävetelät voidaan valmistautua tuollaiseen kisaan, kun oli viime vuonna viikon verran? Hyvä kysymys. Tätä samaahan joutuu monet Ruotsissa miettimään, koska Vaasaloppetithan tulee Tukholmasta kaikista ennen. Yli 2000 hiihtäjää tulee Tukholman alueelta Vaasaloppetin. Ja niin kuin tiedätte, niin siellä ei hirveän paljon sitä lunta yleensä ole. Rullasuksilla on aika paljon ruotsalaisetkin hiihtäneet ja muulla tavoin harjoittelemalla. Toivotan, että tänne kyllähän täällä Helsingissä, jos vaan hyvä talvi tulee, niin 2013, niin kyllähän täällä hiihtää voi. Ja erittäin paljon voikin. Täällä oli Suomen eniten latujahan täällä sitten loppujen lopuksi. Mutta se on totta, että viime talvet on ollut aika haastavia, joten siinä joutuu sitten varmaan vähän matkustaa jonnekin ja saada jonkin verran sitä kilometriä alle. Mutta korvaavaa kireeniä voi tehdä, niin kuin varmaan meidän aktiivihiihtäjät sen voi tunnustaa ja todeta, koska joutuvat sitäkin niiden välillä tekemään. Eli ei se, vaikka ei hiihtokilometreikään saisi, niin ei se estä, etteikö voi lähteä mukaan. Ja hiihto on siitä mukava laji verrattuna maratonjuoksuun, että se ei kuitenkaan nivelille eikä tämmöisillä ole niin raskasta. Et maratonjuoksu on semmoista, että on pakko saada juoksukilometrejä alle, muuten kuolema tulee. Mutta hiihto ei välttämättä, jos on muuten reenannut hyvin niin, ja osaa hiihtotekniikan, niin kyllä sillä niin kuin maaliin pääsee, et ilman muuta vaan mukaan. Onhan täällä paljon lumetettuja latuja pääkaupunkiseudulla, todella monta. Kyllä. Paloheinässä on aika hyvin, Vantaalla on, ja kyllä tätä löytyy, Lahti, ja muista Lahti on esimerkiksi, minä itse asun, niin on hyvin lähellä, ja ne pääsee viikonloppuisin, aina meillä on lunta Lahdessa kuitenkin, että kyllä täältä, meillä on M-kisäkin tulossa, kyllä täältä aina sen verran sitä hiihtopaikkoja löytyy, että ei se välttämättä ole, kyllä ruotsalaisilla on vaikeampaa. Hyvä. Kyllä niitä löytyy. Se on Facebookiin pitää laittaa, kato. Joo, kyllä niitä latuja on. Kyllä niitä Helsingin alueella on ihan kyllä riittämiä aika läheltä tästä löytyy, että se ei ole hätä. Et ei muuta kaikki vaan reenaamaan ja mukaan. Mennään sen verran eteenpäin, että meillä on pieni kilpailu ennen kuin aika loppuu. Juhalla on tämmöinen bib, niin kuin täällä olevien hiihteistä. Tulee voittamaan sitten matkan tälle Ylläslevi-tapahtumaan ja saatte sitten itse valita joko hiihtää tai vippi vieraana. Ja se, joka tämän saa kiinni, saa tulla lavalle minulle kertomaan, kumman aikoo tehdä. Kumpahan vai molempiin, tai yökerhoihin ja päivä. Se käy mihin vaan ja heitäpä se niin kuin joo. Kimmo Kinnunen konsonaan. Mä heitän sillä lailla, että mä oon
kenenkään ei tarvitse sanoa, että... No niin, ratkaistaan. No kumman sä nyt meinaat tehdä? Meinaatko mennä hiihtämään vai tuota vippivieraana? Tosin kyselit äsken noita latuja, niin mä oletan, että hiihtämään sä oot menossa. Oliko molemmat tarjolla vielä? Jompi kumpi pitää ottaa. Mä lähden hiihtämään sitten. Mä voin sitä vaikka juhlia omalla rahalla, jos... Joo. Hyvä, kiitoksia erittäin paljon. Joo. Ei muuta kuin nähdään siellä... Kiitos. No mähän en tätä hyvä. Tarvii. Nähdään siellä sitten ensi keväänä. 8. päivä huhtikuuta 2017 on siis Visma Ski Classicsin finaali Ylläkseltä Leville Ylläslevi. Kiitoksia kaikille. Kiitos Jussi. Kiitos hiihtäjille. Thank you very much. For the other guys as well. Ei muuta kuin nyt ottakaa paljon kuvia, selfejä, jutelkaa hiihtäjien kanssa, Jussin kanssa, niin päin pois. Itse toivotan teille paljon, paljon hyvää syksyn jatkoa, reeni-intoa. And remember, life is beautiful if you learn to enjoy it. Thank you very much. Kiitos.